Mä olin jumittanut siellä koko vitun kesän. Tää oli paljon helpompaa kuin mennä normiin päiväduuniin. Oli mulla niistäkin kokemusta, mutta ne työt ei tykännyt musta, enkä mä niistä. Kesä oli lähinnä kulunut hengatessa, enkä tosiaankaan kitaraa ollut Espalla joka päivä soittamassa. Oli mukavaa viettää vaan kesää, mutta jotain puuttui. Oli puuttunut jo pitkään. Tuntui, että mä vaan koko ajan odotin jotakin. Ja sitten se joku käveli mun ohitse. Se oli kutsu. Et sä voi ryhtyä tohon. Sä sekoat. Tytöt vaan sekoittaa sun pään. Mun mielestä sun pitäisi olla hetki vaan yksinässä. No joo, mutta jos sä olisit nähnyt sen, sä tajuaisit. Niinku, mun on pakko tehdä jotain. En mä vaan halua nähdä sun masentuvan taas. No joo, vittu. Mä haluan olla vaan sun kaveri. Fan också, du äcklar mig rakt hela helvete. Fan också, du äcklar mig rakt. Fan också, du äcklar mig Kaikki on ihan kunnossa oikeesti. Mä hoidan tän kyllä. Eihän se tosiaan ihan niin hyvin mennyt. Pikkusisko tunsi mut ihan liian hyvin ja multa puuttui kyky suhtautua naisiin kevyesti. Ehkä mulla oli sitten tapana vetää hommat vähän överiksi. Kitaraa mä olin soittanut jo vuosia. Oli mulla bändejäkin, mutta ei niillä tienannut, jos ei sitten halunnut olla jossakin bilebändissä soittamassa yön tai poperan covereita. Mieluummin olin köyhä. Parhaimmillaan tykkäsin jopa hehkuttaa omaa varattomuuttani. Joinakin päivinä rahaa tuli ihan hyvinkin. Mutta ei niin usein ja tarpeeksi, että olisin rahassa uinut. Ja sitten kun joku heitti 20 setelin, niin menin saman tien ostamaan sille jotain kivaa. Ja loppuviikko kului miettiessä, että ehkä olisi ollut kiva syödäkin. Kun rahaa lopulta saa, niin totta kai se on kiva käyttää. Attracts me like no other lover. Hei! Moi, mä oon Mikko. Mä näin sut täällä eilenkin. Lähtisiks mun kanssa ulos? Sä oot ihan hullu. Jos ei katso taakse 5 sekunnin kuluessa, niin tää oli tässä. Voi vittu kun kova. Oli niin kuuma päivä, että en halunnut soittaa nuottiakaan skeballa. Kaiken lisäksi nukuin puoleen päivään, joten päätin pyhittää loppupäivän rantahengaukselle. Ja ihan tosissaan, mä en aikonut miettiä sitä tyttöä ollenkaan. Mutta vituiksan sekin meni. Siellähän se tyttö oli jälleen kerran, ihan niinku kohtalon johdattelemana. Mun oli pakko toimia. Moi. Törmätään taas. Pistä itseäs kärkään, jos se ei kiinnosta vähempää. Voitaisko me nähdä vähän myöhemmin? Jos se ei kiinnosta vähempää. Mitä me muka tehtäis?
Mennään soutelemaan. Ai millä? Mulla on kumivene. Onko tää oikein tai väärin? Onko mä tulossa? Yeah, mä oon ku Dizzy, mä oon Bunkers. Mä en tullut jutelemaan anteeksi, tää ei oo hip-hop, tää ei oo R&B. Jota mitä eikko kuuluu, ei mitään basso. Sama Urpo täällä taas. Painu vittuu täältä! Mut sä et mua kiinni saa, mä tiedän kaiken mitä täällä tapahtuu. Miten jengi kelaa, että salsa on laskuus tai laiska, ei oo mitään laskui päällä. En oo ollut hetken päällä tällä, syytä on moni Perkele! Mitä sä aiot tehdä? En mä oikein itekään sitä uskonut, mutta siellä me oltiin. Ihan kahdestaan. Se oli ihan niinku jostain leffasta. Ei tällaista ollut mulle koskaan tapahtunut. Se oli täydellistä. Siis oli. Liian hyvähän se oli ollakseen totta. Tytöstä ei kuulunut mitään. Enkä mä saanut siihen yhteyttä. Mä olin palannut pahanmakuiseen todellisuuteen, missä kaikki oli ihan niin kuin ennenkin. Kurjaa. Tylsää. Perushengausta. Mä olin taas alkupisteessä. Just tää juttu oli tapahtunut ennemminkin. Mulla oli tyttö. Ja sit sitä ei enää ollutkaan. Ne vaan aina tuntui häviävän jonnekin. Ja totta kai kaikki mun ympärillä oli oikeassa. En mä kestänyt tätä. Mä halusin vaan häipyä. Vittu sinne meni. Se olisi niin perus, jos mä olisin saanut sen tytön tässä leffassa.